Hello. En tiedä miksi mä sanoin tuon englanniksi, tää on suomenkielinen videotarjoitus olla ja toivottavasti mun ääni kuuluu. Ja sori jos taustat kuuluu vähän huminaa, mun on tän sen verran kuuma. Mun on tuuletin tässä vieressä. Tähän vaiheessa mä varmaan englanniksi heittäisin vitsin, että well I have one fan. It's right here next to me. Haha. Mut joo. Niin mä oon nauhoittanut jotain videoa englanniksi tässä pelissä. Otellaan Suomesta ja nyt, ja varmaan mullakin on vähän, en tiedä rehellisyyden nimissä se, että välillä kun kuuntelen näitä nauhoituksia itse jälkikäteen, niin oma ääni on vähän sellainen, se on kuulemma kaikilla. Ja niin kuin näkyy, niin tää on vähän keskeneräinen, nämä on kaikki keskeneräisiä. Ennen kuin mä menen tuohon Raamatun kohtaan, mikä ruudullakin näkyy, toivottavasti, niin ajattelin vaan, täällä on tulossa vissiin yö tässä pelissä välistä aamu. Niin se, että oli tarkoitus puhua Matteuksen evankeliumin luvusta 23. Ja ajattelin muokata tälleen vähän se peittää näkymään videot tosta pelistä, mutta tämä on tehnyt tän näköiseksi, jos lukatta niitä aikaisempia englanninkielisiä videoita. Tää on aika keskeneräinen. Nää siis niin väriteema ja muu. And I'm gonna explain something here in English also if someone watches this in English. So the color team is based on what they look. These colors they look outside originally even. I mean, yes, originally. Blue, red, yellow, green. This part my color set, so että nää on niinku nää väriteeman mukaan sininen, punainen, keltainen ja vihreä ainakin muun värinää. Siis se on sisältäkin kaikki punaisia. Tämä laitan huvin vuoksi sydänkuosilla. Selitän sit vähän myöhemmin kun mä oon tekemässä, että miksi. Tää nyt on vaan keltainen, kun on keltaisia nää. En tiedä halusko kukaan asua tämmösen. Tää oli englannin kielellä Seaside Resort. Ja siis nää on vaan nyt vanhat kaikki lamput, mitkä olikään mulle, mitkä tässä pelissä oli. Mut siis nää on kaikki niinku väriteeman mukaan. En tiedä halusko kukaan, mä oon ite ollu vaan semmoisessa tylsissä pliisuushotelleissa. Niin hörppäis pullossa tällaisen vetä kuuman, että pitää muistaa ton nesteen. Täällä mulla on jäänyt vähän tapetointitarvikkeet. Tää on ehkä tämmönen vähän hyökkäävämmän värinen. Sanoisin niin. Vihreä kylpyhuone ja siitä tosiaan niinku muuallakin puuttuu kaikki. Tästä tulee makuuolohuone. Nämä makuuhuoneet, siis tästä tulee olohuone. Ja näissä on vähän tullut virheet, mut vai kohtakas. Mut joo. Vähän viimeistelyä päälle ja huonekaluja päälle. Nyt ennen kuin mä menen kohtaan, niin mulla alkoi vaivaamaan vaan toi Surface Finishes, siis pintakäsittely. Mä enää muista mikä se oli. Old kiwi, se taas. Niin kun nyt siinä on toi R. Myyntiasetukseen. No.
Jaa, pitänee vissiin. Kylläkin näette vähän paremmin jotain. Ja sit mennä tuohon Raamatun kohtaan vihdoin. Vielä lisää hörppäisväistä pullosta. Ja täältä puuttuu näköjään sinisestä osuudesta, puuttuu näköjään vähän oviakin. No, laitetaan nyt nokat. Mut joo, niin siis Matteuksen evankeliumin luku 23. Tämä on aikaisempi englanninkielinen video. Tulee jossain vaiheessa. Mä en oikein etukäteen mieti, miten mä laitan, missä järjestyksessä mä välttämättä laitan näin. Muistaakseni se pitää Anson. Joo, oli. Mä laitan vaan tuon. Sen on matchaavat on lattiaan. No. Niin, ja sitten Jeesus puhui väkijoukolle ja opetuslapsilleen. Voisakseni istuina nyt lainopettajien fariseusten hallussa. Tehkää siis niin kuin he sanovat ja noudattakaa heidän opetustaan. Älkää kuitenkaan ottako oppia heidän teoistaan, sillä he puhuvat yhtä ja tekevät toista. He köyttävät kokoon raskaita ja hankalia taakkoja ja sälyttävät ne ihmisten kannettaviksi, mutta itse he eivät halua että sormellaankaan liikauttaa. Kaiken, minkä he tekevät vain siksi, että heidät huomattaisiin. He käyttävät leveitä raamatunlausekoteloita ja panevat viittaansa isot tupsut. He istuvat pidoissa mielellään kunniapaikalla ja synagogassa etumaisilla istuimilla ja ovat hyvillään, kun ihmiset todella tervehtivät heitä ja kutsuvat heitä rabbiksi. Älkää te antako kutsua itseänne rabbiksi, sillä teillä on vain yksi opettaja ja te olette kaikki veljiä. Älkää myöskään kutsuta isäksi ketään, joka on maan päällä, sillä vain yksi on teille isä, hän joka on taivaissa. Älkää antako kutsua itseänne oppimestariksi, sillä naurahin vaan, kun tämä kuulostaa ihan erilaiset englanninkielisiä ja muissa suomenkielisissä käännöksissä. Sillä teillä on vain yksi mestari Kristus, joka teistä on suurin, se olkoon toisten palvelija. Sillä joka itsensä korottaa, se alennetaan, mutta joka itsensä alennetaan, se korotetaan. Niin, halutaanko me kristityt useimmiten tämmöistä tehdä? Vähän välillä mietin, että onko se meidän kristittyjen itsensä korottaa, toi on väärässä paikkaan, mutta siis onko se meidän itsemme korottaminen sitä, että me mennäänkin sinne takimaiseen riviin, että siitä ei ole tullut enää sitä, että kattokaa kuinka hyvä mä oon täällä kunniapaikalla, vai onko se tullut semmoista performative humility, eli se niinku, että mä niinku performatiivista nöyryyttä. Mä oon puhunut niin paljon englanniksi ja ajatellut niin paljon englanniksi viime aikoina, kyllä ajatellutkin englanniksi viime aikoina, että jotkut sanat tulee englanniksi mieleen eikä suomeksi. Mut niinku joo, onko se semmoista niinku nöyryyttä, esittävää nöyryyttä, performatiivista nöyryyttä meille, missä täältä on kaikki lamput täältä kylppärit päällä. Nyt ne on päällä. Mut siis niin, onko se, että me halutaan niitä takarapenkin rivejä, että kattokaa kuinka nöyrä mä oon. Mä oon niin mahtavan nöyrä, kun mä istun täällä takarivissä. Ollaanko me semmosia?
Mutta siis tästä on se jo, älkää te antako kutsua itsenne rabbiksi, siis ihan tarkoittaa opettaja. Hebreassa suomennettuna tarkoittaa ihan opettaja. Sinänsä ketään ei ole paha kutsua itseään rabbiksi. Mä en tosin muista ihan mitä toi tarkoittaa juutalaisten käsityksessä. Että älkää antako kutsua itsenne rabbiksi. Niin. Tuossa on se ajatus, että sillä teillä on vain yksi opettaja, te olette kaikki veljiä. Älkää myöskään kutsuko isäksi ketään, joka on maan päällä, sillä vain yksi on teille isä, hän, joka on taivaissa. Älkää antako kutsua itseänne oppimestariksi, sillä teillä on vain yksi mestari, Kristus. Että niin. Että meilläkin se opettaja ja mestari on Jeesus Kristus, Jumala ja Jumalan poika. Mä olen laittamassa noita, ne on tuolla kitchen, bathroom, niin. Niin. Mut sinänsä pappi saa kutsua, tai pastori saa kutsua pastoriksi. Ja niin näin pois, ne on vaan tittelee ja sinänsä, mutta tuossa on se pointti, että niinku loppujen lopuksi meillä on vaan se yksi mestari Kristus, joka opettaa. Niin mun hiiren osoitin ei näy, jos en mä klikkaa sit. Sori, mä oon vähän harjoittelemassa tätä, että näyttää muutakin. Niin. Ja tää on mulle itselleni ainakin. Ja joka teistä on suurin, se olkoon toisten palvelija. Eli just se niinku, että Jumalan palvelus ja muuta. Ja siis niinku pastoritkin ja muut, ja me muutenkin kristityt, ei vaan pastorit ja papit. Meidät on kutsuttu niinku toisten palvelijaksi. Tää on vähän parempi vanhassa käännöksessä tää kohta. Mun mielestä on nyt Kirkkoraamattu 92. Bible.com laittaa jostain sitä FB92, ei RK92. Niinku no tässä lukee kuitenkin Kirkkoraamattu 92, KR92, Finnish Bible. Lyhenne. FB Finnish Bible. Ei oo Facebook tällä kertaa. Mut joo, seuraavaan kohtaan. Samalla kun mä yritin hörpätä mun vesipullossa, sanoa, että mä etin täältä. Tuossa on pideekin tuohon laitettava, kun näitä muitakin. Pitää ensin laittaa toi suihku, kun se vie eniten tilaa. Ja semmonen pieni tauko, kun hörppää vesipullossa. Voi teitä, lainopettajat, fariseukset ja teeskentelijät. Minkälaisen vessapöytän mä ottaisin tässä samalla, kun mä puhun teeskentelijöistä? Anteeksi, mun huumorintaju. Nyt pitää olla sinisiä. Ei oo samaa sävy. Sininen kolmonen, nyt ne on sama sävy. Mut niin. Voi teitä, lainopettajat ja fariseukset ja teeskentelijät. Te suljette taivasten valtakunnan ovet ihmisten edestä. Itse te ette mene sisälle, ettekä päästä niitäkään, jotka menisivät. Voi teitä, lainopettajat ja fariseukset. Te viette leskiltä talot ja latelette pitkiä rukouksianne vain näön vuoksi. Sitä ankarampi tulee olemaan teidän tuomionne. Voi teitä, lainopettajat ja fariseukset ja teeskentelijät. Te kierrätte maat ja meret hankkiaksenne edes yhden käännynnäisen, ja kun siinä onnistutte, teette hänestä helvetin oman 2 vertaa pahemman kuin itse olette. Tätä mä tunnustan siteerasin eräälle katusaarnaajalle, kun mietin vähän, kun siis amerikkalaiselle katusaarnaajalle, kun niillä on vähän se, että jotkut tyypit siellä hokee hyvin paljon sitä, että mikä on laki ja muuta. Menee niinku se armollinen Jeesus, siis mä tiedän, Vuorisaarnassakin Jeesuksessa on molemmat, toi flash ei liittynyt mitenkään mun sanomiseen. Vaikka mä huomasin, että on se vähän huumoria, kun otti sen kuhan, mitä mä sanoin, mut joo. Niin ja mä sanoin laittamani suihkun ensin, mut en oo tekopyhä, mut ajatukset vaan katkes. Siinä on näköjään viemäri mukaan.
sadevesisuihku. Ja tuommoinen pieni. Mutta Amerikoissa on vähän se, että ne höpisee niin paljon. Ja ollaan katolilaisilla, mutta huomaan kattonut vaan amerikkalaisia katolilaisia. Mä en tiedä, miten nämä alun perin luterilaisuudessa kasvanut. Niin kuin mä juttelin kerran kyllä yhden suomalaisen katolilaisen papin kanssa. Pappi on kai se oikea suomen kielessä. Käytän niitä vähän sikinsokin sekaisin. Niitä tänne kylppäriin pitää laittaa vielä vähän lisää jotain muutakin. No, tää on vähän tämmönen jänske nyt, mutta niin helppokäyttöisyystoimintoja. Vai mitä niitä sanotaan oikeassa elämässä? Ne on videopeleissä helppokäyttöisyystoimintoja. Niillä oli oma välilehtisäkin täällä, mutta visuaali. Pide ei nyt mahu tohon, mutta bathroom fixtures. Siis ne oli jossain täällä. Amerikkalaisilla on vähän se, että ne höpisee ainakin amerikkalaiset, katolilaiset ja muut siitä, että miten eletään niin kuin, miten elää hyvin ja miten elää täydelliset ja purity englanniksi. Siis tämmöinen puhtaus ja muuta. Meillä itse on luterilainen, alun perin evankelis-luterilainen ja nyt mä oon, no mäpä nyt sanon tässä kaikille, niin lähetyshiippakunnolla. Niin. Mistä nyt löytyy ne? Siis mä oon rakentamassa semmoista rantahotellia, niin mä sen nyt laittaa tänne. Air vent, niitäkin voisi laittaa ja sitten olisi nyt tää reheli niinku aidommalta. Näissä valmiissa rakentetuissa ei ikävä kyllä voi rakentaa saunakin, mutta tähän taida mahtuu lisätä seiniin. Siinä olisi tässä oma episodissa, siis videoepisodissa ei niinku semmonen episodi, että menee homma siihen sitten. Tuohonhan toi varmaan mahtuis, mut ja saunan rakennus, mut pystyisin näköjään rakentamaankin sen, mut nyt tuossa on sit tommonen, tossa hiekan tilalla on tommonen, tehdään siihen sit jotain kohta. Vaikka lasten keinupaikka, se on. Tässä pelissä ulkokeinut. Mutta ennen kuin mä harhailen taas enempää, niin joo. Että niinku tekee kahta kertaa pahemman kuin itse olette. Kun siellä on se, että mulle niinku luterilaisena Suomessa on just toi, että Jeesuksen armo ja muu on painotettu niin tärkeänä ja muuta. Mutta amerikkalaisilla, mitä mä oon katsonut YouTubea ainakin, niin tuntuu monella, mitä minä olen katsonut, siis ei heillä kaikilla, niin olevan juuri se, että armo tuntuu unohtuvan, kun puhutaan vaan, että pitäisi elää synnittömästi ja muuta, mutta meillä on opetettu, että pitää muistaa ne Jumalan armo, ja Jumala armahtaa kuitenkin syntistä. Tahallisia syntejä ei saa tehdä, mutta niin ei saisi tehdä, mutta kukin tietää, että niitäkin tulee tehneeksi. Minä en tee sitä hyvää, mitä minä tahdon, vaan sitä pahaa, mitä minä tahdon, sitä minä teen. Roomalaiskirja 7. luku, en muista mikä jäi, mutta tekstikohta tuli ulkoa mieleen. Mennään nyt seuraavaan kohtaan. Voi teitä, te sokeat oppaat, te sanotte, jos vannoo temppelin kautta, se ei merkitse mitään, mutta jos vannoo temppelin kullan kautta, vala on sitova. Te sokeat typerykset, kumpi on tärkeämpi, kulta vai temppeli, joka sen kullan pyhittää? Te sanotte myös, jos vannoo alttarin kautta, se ei merkitse mitään, mutta jos vannoo alttarille pannon uhrilahjan kautta, vala on sitova. Te sokeat, kumpi on tärkeämpi, uhrilahja vai alttari, joka lahjan pyhittää? Se, joka vannoo alttarin kautta, vannoo sekä alttarin että kaiken sen päällä olevan kautta. Ja se, joka vannoo temppelin kautta, vannoo samalla hänen kauttaan, jonka asuinpaikka se on. Niin myös se, joka vannoo taivaan kautta, vannoo Jumalan valtaistumen kautta ja hänen kauttaan, joka sillä istuu. Mulla ei ole tosta mitään erityistä kommenttia.
ei suomalaisillekaan eikä muutenkaan. Voi teitä, lainopettajat ja fariseukset ja teeskentelijät, te maksatte kymmenykset jopa mintusta, tillistä ja kuminasta, mutta laiminlyötte sen, mikä laissa on tärkeintä, oikeudenmukaisuuden, laupeuden ja uskollisuuden. Näitä teidän pitäisi noudattaa, noita muitakaan unohtamatta. Te sokeat oppaat, hyttysen te siivilöitte, mutta nielaisette kamelin. Niin. Jos siiveltä näet and swallow a camel, muistaakseni englanniksi. Mut niin, pointti. Mä rupean taas äänkyttää välillä. Mut joo. Pointti tuossa oli se, ja varmaan Jeesuksellakin, ja mitä mä oon ymmärtänyt niin alun perin, että laiminlyötte sen, mikä laissa on tärkeintä. Tähän pitää samaa paikkaa rakentaa keittiö. Että mikä laissa on tärkeintä, just nää laupeuden ja uskollisuuden ja oikeudenmukaisuuden ja ystävällisyyden, ne hengen hedelmät, mä en muista ulkoa niitä kaikki. Niin just silleen, niin mikä niissäkin on se tärkein? Mikä on tärkeintä meidän elämässä ja niin tuossa Jumalan laissa? Ja miten se menikään, että rakastakaa Jumalaa yli kaiken ja lähimmäistänne niin kuin itseänne. Tässä ovat laki ja profeetat. Ei siinä, että me niin kuin noudatetaan tai maksetaan kymmenykset joka ikisestä asiasta. Ja siis se on hyvä, kun maksaa niitä kymmenyksiä niin kuin seurakuntatyön kanssa hyvä ja muutenkin. Varsinkin jos sen tekee just niin kuin siinä, että rakastakaa lähimmäistänne niin kuin itseänne ja antaa ne kymmenykset. Mutta kymmenykset ei ole se asia, vaan se, että rakastaa lähimmäistään niillä kymmenyksillä. Mä huidon samalla mun vespullolla, kun mä selitän tässä, kun mulla ei ole kameraa tällä hetkellä käytössä. Enkä mä en jaksa laittaa kesken nauhoituksen. On se tossa tietokoneen päällä kiinni siis olemassa tossa tietokoneen päällä, mutta se ei ole nauhoittamassa, eikä se kyllä USB:stäkään kiinni tällä hetkellä. Sori muuten, jos kuuluu taustahuminaa, mulla on tosiaan se tuuletin päällä, mä taisin toi jo sanoa aluksi. Ajattelin nyt vielä huomauttaa, kun mun mikrofoni näytti ottavaa jotain ääniä tuossa äsken. Että sori, jos kuuluu taustahuminaa välillä. Tai vähän kaiken aikaa, ei ole tarkoitus ketään kenenkään mieltä pahoittaa siellä, mutta vähän omaa mukavuutta nytkin mietin tässä, vaikka teidänkin mukavuutta pitäisi miettiä, niin kyllä sitä Raamatun kohtakin puhuu, mutta niin. Voi teitä lainopettajat ja fariseukset ja teeskentelijät, te puhdistatte maljanne ja vatinne ulkopuolelta, mutta mitä niissä on sisällä, riistoa ja hillittömyyttä? Sinä sokea fariseus, puhdista malja ensin sisältä, muuten sitä ei saada ulkopuoleltakaan puhtaaksi. Niin. Niin. Mitä me ihmiset ollaan sisäpuolelta? Niin kuin toi seuraava kohta sanoo, mutta sitä ennen mä laitan tänne tän. Mä mietin miksi se on Home Appliances kohdassa, mutta on electronic, niinku televisio ei ole appliance. Tämä on taas tää englanninkielinen logiikka, mutta joo. Vähän iso TV tähän tilaan. Noin. Voi teitä, lainopettajat ja fariseukset ja teeskentelijät, te olette kuin kalkilla valkaissut haudat, ulkopuolelta ne kyllä ovat kauniita, mutta sisältä täynnä kuolleita luita ja kaikkea saastaa. Samalla tavoin tekin olette hurskaita ulkonaisesti. Ihmisten silmissä, mutta sisältä täynnä teeskentelyä ja vääryyttä. Että niin, mitä me ihmiset ollaan sisältä? Välillä tuntuu, että ei myös enää välttämättä fariseuksia olla ja muuta olla.
Mut mietin vaan, että mitä me ollaan. Minkälainen nojatuoli siitä ei sohva tähän käsissä. Kokeillaan vaikka laitetaan taas se sinisenne taas. Sininen. Vähän iso. Loppujen lopuksi on mietin. Tuo on pieni, mutta se ei sovi oikein tyyliltään. Driftwood, ajopuun värinen, kun ne on lattiatkin. Meinasin jo, että on aika korkealta, jos tonne meinaa istua kattoo televisio. Onneksi sitä voi säätää. Siinä voi sama keinua samalla ja katsoa televisiota samalla. Meni vaan vähän väärää kohtaa ja vähän väärää kulmaa, mut mistä voi laittaa siihen? Niin, olisiko se vähän parempi ratkaisu? Hetki pieni, mä palaan kohta takaisin tähän. Mut niin miten me ollaan? Miten me ollaan niinku sisältä? Ollaanko mä nyt valkaistuin hautoin? Ja täynnä kuolleiden luita ja kaikkia saastaa. Niinku siihen aikaan toi on siitä, että siis heillä oli se, että tulee epäpuhtaaksi, jos koskee niinku kuollutta. Niin minkälaiseksi se tekee ihmisen? Tuo televisio taas tätä pieneltä, kun katsoo täältä tästä. Mut joo. Niin. Laitetaan sittenkin vähän iso televisio. Ja nyt onks tää sit oikees teemaan sopivia? Niin. Voi teitä lainopettajat ja fariseukset, te teeskentelijät, te rakennatte profeettojen haudoiden muistomerkkejä ja koristelette vanhurskaiden hautakiviä. Ja sanotte, jos me olisimme eläneet isiemme aikana, emme olisi heidän kanssaan tahranneet käsiämme profeettojen vereen. Näin te kuitenkin itse tunnustatte olevanne niiden jälkeläisiä, jotka murhasivat profeetat. Jatkakaa toki isienne tapaan, kunnes mitta on täysi. Ja tuossa on se, että ihmiset usein sanoo just tollasia, että jos me oltais eletty silloin ja silloin, niin me oltais tehty toisin. Miettii aina kysyä, että olisitteko loppujen lopuksi. Ihan missä tahansa. Siis olisitteko loppujen lopuksi tehnyt eri tavalla. Mut joo. Te käärmeet, te kyykärmeet, te sikiet. Miten te voisitte välttää kadotustuomion? Kuulkaa siis, minä lähetän teidän luoksenne profeettoja, viisaita miehiä ja lainopettajia. Toiset heistä te tapatte ja ristiinnaulitsitte. Toisia ruoskitte synagogissanne ja ajatte takaa kaupungissa toiseen. Näin te tulette syypäiksi kaikkeen viattomaan vereen, joka maan päällä on vuodatettu hurskaan Aabelin verestä Sakarian Barakian pojan vereen asti. Hänen, jonka te tapoitte temppelin ja alttarin välille. Totisesti tämä sukupolvi joutuu vielä vastaamaan tästä kaikesta.
Ja niin ne on varmaan joutunutkin vastaamaan, kun Jeesus on ne ottanut vastaan taivaassa. Ja tuossa on se, että siis siinä on Raamatun siis juutalaisen Tanakin muistaakseni. Siinä on Hurskaan Aapelin, siis Kain tappoi veljensä Aapelin ja Sakaria. Siis kun juutalaisten se teksti ainakin Jeesuksen aikana päättyi Sakarian kirjaa, niin tai siis tarvitaan just siihen kohtaan, missä niinku aina Sakarian Barakkian pojan vereen asti, siis missä se kuolee tuon temppelin ja alttarin välille. Eli Jeesus sanoo, että nämä kirjanoppineet ja fariseukset on syyllisiä juuri tähän kaikkeen vereen, mitä on Kainin kuolemasta, Aabelin kuolemasta tuohon Sakarian kuolemaan, eli kaikkeen vanhassa testamentissa. Siis mikä me ymmärretään vanhalla testamenttina. Jerusalem, Jerusalem, sinä tapat profeetat ja kivität ne, jotka on lähetetty sinun luoksesi. Miten monesti olenkaan tahtonut koota lapsesi, niin kuin kanainemo kokoaa poikaset siipiensä suojaan, mutta te ette tahtoneet tulla. Kuulkaa siis, teidän temppelinne on jäävä asujansa vaille, sillä minä sanon teille, että te ette minua tästä edes näe, ennen kuin sanotte, siunattu olkoon hän, joka tulee Herran nimessä. Ja eikö joku tommoista tapahtunut, kun Jeesus ratsasti aasilla aasin varsella Jerusalemiin? Mut mun pointti oli se tässä koko ajan, että tehdäänkö me kristityt tämmöisiä samanlaisia asioita? Ollaanko myös sen parempia kuin nämä fariseukset? En sano, että me ollaan samanlaisia kuin fariseukset. Pointti on se, että ettei me oltaisi samanlaisia kuin nämä fariseukset, niin meidän pitäisi muistaa just, ettei me tultaisi sellaisiksi. Missä tässä pelissä oli TV:tä siinä? Mikä TV:tä oli englanniksi? Ei nyt ihan se, mitä mä etin. Except it's green. Well, the color is orange, but the game is green. It's supposed to be blue, not green. It's too high for that place. It's green and very high. Anteeksi, mä vitsi. Niin. Sori, mun huonot vitsit vuoti tällaisen videoon kesken kaiken. No. Tohon se. Saahan sen siihen. Mitä mä tekisinkään, kun tommosen saa nyt sit taas. Small tables. Ei taas oikein. No muut mitä mä menen laittaa noin Byronit, mut. Oi ei oikein sovi. Ai niin, onko se sitten englanniksi TV stand? Eikö toi oo TV stand noin jalat tossa? Oha, TV cabinet. Toi sopii mun mielestä ihan hyvin teemaltaan.
Mut joo, kaikesta tästä ollaanko mä kriisitys just tällaisia ja mä haluan tehdä tämän vaan loppuun ennen kuin mä lopetan tän nauhoituksen. Niin se on just, meidän pitäis muistaa, että We are all the least of thieves tulee. Siis Casting Crownsin yksi kappale tuli mieleen. Musiikki ei voi soittaa videoissa, kun tekijänoikeusjutut. Silleen nyt. Ihan pelikonsolin mitä niin. Tulee vähän välillä tämmösiä ideasiä hetkiä, jos sillä hetken mitään sanottavaa. Mut niin. Nyt näiden hiljaisten hetkien jälkeen, kun mä sain tän mielestäni just tälleen valmiiksi. Vähän mattoa mä laitan varmaan tähän lattialle tässä pelissä, mut niin. Mitenkä se on? Ai niin, ja toi eteinenkin ja muuta, ja tästä tehdään vaikka joku nurkkapöytä ja tästä tulee sit keittiö, mut niin. Minkälaisia me ollaan kristittyjä? Ollaanko me niinku Jeesus vai niinku fariseukset? Mut nyt, moro.